Voittaja Jukka Liflender, Imatran urheiluautoilijat, Honda Civic Type R. Luokka 9-2, Leif Tuomela, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijat, Alfa Romeo 1750 GTV. Ja luokka 9-3, Kimmo Hassinen, Keski-Karjalan urheiluautoilija, Toyota Corolla 1600 GT Ford, two-door. Eli luokka 9, Jukka Liflender, Leif Tuomela, Kimmo Hassinen, heillekin raikuvat aplodit ja tuuletukset tietysti. Kiitos. Luokka 10 ja edelleen seniorit